Terve, terve. Lauri täältä löytöretkestä. Ollaan Muuratsalossa. Tosi louhikkoissa, lohkereissa paikassa. Mehän saatiin toive teiltä tehdä Muuratsalosta video. Tässä se tulisi nyt teille. Ja luolot on nyt yhtenä teemana tänään. Moro, moro. Täällä on hauska. Tää on tosi, tosi tuttiin spesiaali vaihe, nimittäin Anne löytöretkestä on myös mukana, yksi vertaisohjaajista. Ja Anne on luola spesiaalista täällä näin. Mä en oo, mutta Anne osaa nää asiat. Joo, tuoksa mukaan. Mennään katsoa, mitä löytyy. No joo, vähän jännittää kyllä, mutta kyllähän mä nyt lähden maaemoisen uumeniin mielellään. Joo, me nähdään. Toivotaan, että nähdään hetken päästä lisää. Askel askeleelta huomaa nykymaailman kaikkoavan. Tämmönen vieras maailma, hiisien maailma. Joka askel vie aina kauemmaksi siitä nykymaailmasta. Tuntee sen villin luonnon, vapauden mikä täällä on. Ikiaikaisuus, pysyvyys. Kallion kosketus, graniitin karhea pinta, jota jääkausi on muovannut. Se voi tuntea, se voi nähdä. No, moi! Moi moi! Joo, täällä on kyllä täällä maaemon sydeilyssä, niin on kyllä tosi hiljasta, rauhallista ja ennen täällä on niin kylmä, viileä, hengityshöyryä. Olen harrastanut tätä luolailua nyt ehkä jonkun sen 5 vuotta ja se alkoi alun perin siitä, kun löydettiin serkun kanssa yksi sellainen luola ja se olikin ihan jännä paikka ja sitten ollaan siitä lähtien käyty eri puolilla Suomea eri luolissa ja se on ollut sellainen oikein hauska ja jännittävä harrastus, vähän erilainen kuin mitä yleensä ihmisillä on ja on tullut paljon kysymyksiä, että minkälaista se oikein on ja minkä takia sitä harrastetaan ja mitä se edes ylipäätänsä on ja se on vaan sitä, että mennään luoliin, etsitään niitä ja siellä kömytään ja se on kyllä ollut tosi kivaa ja luolailussa kannattaa olla mukana ainakin hanskat ja sellaiset vaatteet, mitkä saa mennä vähän likaiseksi. Ja sitten yleensä kannattaa olla jonkin sortin kypärä kanssa ja hyvät kengät. Ja oikeastaan sellaiset vaatteet, jotka on joustavat. Ja kannattaa olla totta kai varovainen. Suuri riski ehkä luolailussa on se, että pää osuu johonkin. Ja jotkut aina ihmettelee, että jos ne tippuu ne tai jotain, mutta se on hyvin epätodennäköistä. Eli itse koen, että aika turvallista ja tietenkin kannattaa ihan oman järjen mukaan mennä niihin paikkoihin, että ei ole liian pieniä onkaloita. Tavallaan täällä on toisessa maailmassa, täällä hiisien maailmassa. Hiidethän on kansanperinteissä ollut niin kuin jättiläisiä, muinaisia jättiläisiä, jotka on tehnyt esimerkiksi hiiden kirnuista puhutaan, hiiden kivistä puhutaan. Täällä ei välttämättä ole suoraan hiiden kiviä, mitä puhutaan, mutta nämä lohkareet, tämmöinen lohkarelinna tavallaan, missä me ollaan, ne voisi ihan hyvin olla hiisien tekosia. Ja tosiaan Muuratsalo sijaitsee ja on sijainnut sitten, kun jääkausi loppui 10 000 vuotta sitten, tärkeiden vesireittien ääressä. Silti on jännä, että täältä ei ole löytynyt mitään niin kuin arkeologisia viitteitä tai mitään niin kuin asutusta. Että on ollut tavallaan on ollut niin louhikkoissa, että on ollut niin vaikea pääsystä aluetta, että ei tänne ole haluttu tulla. Onko tämä ehkä ollut silloin hiisien maa, muu maailma? Ja kyllähän tämä, kun täällä kävelee, niin aistii sen paikan väkevyyden. Kaikki nämä graniittilohkareet, jotka täällä on, ja on ollut tässä iäisyyden ja on vielä iäisyyden eteenpäin. Tarina kertoo, että täällä jossain on hiiden kivettyneet jalat, hiiden kivettyneet varpaat. Me koitettiin etsiä retkikuntana sitä, mutta näinhän se on niin kuin monissa kansantaruissa, että se mitä etsitään, niin monesti piiloutuu etsijöiltä. Nyt kävi justiin näin, että retkikunta ei löytänyt niitä hiiden varpaita. Mutta löydätköhän sinä ne? Ai, se on sillekin täällä luolassa. Terve vaan. Kiva, kun olet tänne lähtenyt. Olen täällä Lullinvuoressa. Joo, tuu vaan tänne. Täältä pääsee jatkamaan eteenpäin.
Me ollaan nyt täällä Annen kanssa Jatulin tuoman kiven äärellä. Jatulithan on jättiläisiä, mutta ei mennä siihen kansantaruun tässä kohtaa. Voidaan enemmänkin ristiä tää löytöretken käräjäkiveksi. Me ollaan nyt käräjöimässä täällä. Ja tuota niin, Annelle kiitoksia. Kiitos sulle. Oli hieno tää retki, minkä tuota niin teit ja olit tekemässä, oltiin yhdessä tekemässä. Oli kiva päästä luolailun pariin. Toivottavasti säkin pääsit siellä ja tiedät nyt vähän, että mitä luolailu on. Ja tässä kohtaa haluan tietenkin toivottaa tosi paljon kiitoksia sulle. Mukava, kun olit meidän matkassa. Ja jos on kommenttia, saa heittää tai jopa kirjoittaa, naputtaa meidän sähköpostiin. Niitä olisi mukava kuulla. Niitä on viime aikoina alkanut tulemaan. Se on mukava asia. Voi heittää myös kommenttia meidän sinne Facebook-juttuun sinne johonkin tähän sormen yläpuoleen kuvaan. Ja tuota, kiitos. Kiitos. Nähdään taas seuraavissa seikkailuissa. Kiitos.